katsois sieltä alakulmasta. Alakulmasta? Niin, että kaksoisleuka näkyy. Aha. Älä ota, ei totta! You would not believe your eyes if 10 million fireflies lit up the world as I fell asleep. 'Cause they fill the open air and leave teardrops everywhere. You think me rude, but I would just stand and stare. I'd like to make myself believe that planet Earth turns slowly. It's hard to say that I'd rather stay awake when I'm asleep. 'Cause everything is never as it seems. Tältä kuulostaa lasten. Joku on lähtenyt vauvan kanssa baariin tänne. Sama on 200, kaikki juomat 700. Ei oo kauhean paha, mutta ehkä parempi olisi Nee. Yleisön pyynnöstä Nightwishia. Koko vai korpiklaania keskitulossa? Jälkitunnelmista videomateriaalia niin hyvä. Käytiin kolmessa. Sierainta. Sitä mä en tee odota. Siellä on ne kolme. Yes. Tosi kaunis. Kuvaa samalla. Hieno ilta. Hänen käteensä tulivat sieltä. Me ollaan toista kertaa, mutta ei Saku siis oikeastaan kanssa. Seuraavaksi lähtee kanan sydän. Haju on ainakin ihan miellyttävä, se grillatulta kanalta. Ja kaveri on sanonut, että se on hyvää. Pitääkö mun analysoida sitä jotenkin? No jos haluut. No, aika kouskuvaa, vähän sikkeetä. Ja mitenkään pahaa, mutta kyllä mä enemmän tykkään kananlihosta. Seuraavaksi keuhko. Syö sen. Tai ainakin me oletetaan, että se on keuhko. Näyttää keuhkolta. Niin se näyttää keuhkolta. Miten niin? Kyllä mä sanoisin, että se on keuhko. No, anna mennä rohkeasti vaan. Miten keuhko voi olla sen vaikeampi kuin sydän? Aika lihaksaa. Joo, no ehkä ei se sitten olekaan. En mä tiedä. No onko ihan hyvä? No nyt on kissalle oma huivi päähän. Eikö ole? On.
No ei se nyt jännää. Häh? Vai se, että alastaa? Pappojen kanssa retkellä. Täysin. No, miten meni noin niinku omasta mielestä? No ihan hyvin. Yritettiin päästä Okutamaan, mutta päädyttiinkin Akigawako se nyt oli. Akigawa. Niin. No mutta ei se mitään, täälläkin oli vuoria, niitähän me tultiin katsoa alun perinkin. Ja päästiin asemalle, niin sit siinä oli jotain random turistioppaita, pari semmoista vanhaa fabua ja joku niistä kaappasi meidät kyytiin ja lähti sitten näyttää meille vähän paikkoja. Ei siinä mitään kiivettiin 450 korkealle vuorelle ja Shirojamalle. sitten se lopuksi toi meidät tänne Onse, niin sitten me yritettiin tarjota sen rahaa, niin sanoi, että ei kun nää on ihan ilmasta tää kiertoilu, että on niin vapaaehtoistyöläisiä. No miten se on sen? Oliko kiva? No ihan jees, nyt ainakin fressimpi olo. Kuuma on. No niin, missäs me ollaan? Niisti siis. Eikä. Tuolta olisi tultu jonotettu kohtaista laitteesta. Juhlallisen hissimatkan jälkeen täällä alhaalla on luvassa vielä lisää jonotusta.